Mikäs oli pojilla päivän kulku? Ihan decent. Kulki. Oli hyvä PK-reeni. Mitäs mieltä olette päivän maastosta ja radasta? Oli ihan kiva. Tollanen ihan kiva maasto ja aika vaikea rata karsinnaksi. Joo, oli se vaikea rata. Mulle lukenut käyri, että sä päästä läpi. Ihan hyvä rata. Helppo tämmönen hölkkärenki. Onko suppamaasta tuttuja? On. Jukolaan on valmistauduttu hyvissä ajoin ja tänne myös. Oliko ruuhkaa rasteilla? Ei hirveesti. Vähän kylkkejä käytti, niin pääsin ihan hyvin leimaamaan. Oli siellä ihan kivasti porukkaa. Onko iltapäivällä tavoitteita? Onhan sieltä päästä maalle. Hyväksytty suoritus. Ne on hyviä tavoitteita. Hei, kiitos haastattelusta. Kiitos.